Mieti, sunullakin tulee jossain vaiheessa, sä katot sitä jotain tota, mimmiä tai kundia silmiin, joka, joka sitten tulee. Tulee käymään. Tulee käymään ja sä sitten kysytään, että voiko se jäädä yöksi. Ja joskus aikoinaan isäni tuli 3 komputuksen taktiikalla avasi. Eikä oottanut. Eikä odottanut. Ja aina pitää odottaa. Ja ovi aukeaa, että siellä, täällä olisi ruoka. Joo, ei mitään. Ja sitten tuo oli se lause. Aina syöttäkin jo. Ei, mulla on vatta täynnä persettä tässä, niin en mä. Tulee, ei ole tulossa. Tuleeko se syömään? Ei, ne on tainnut syö. Ne on syönyt. Tai syö. Ei, ne syö. Tai, ei. Ei, ei ne taidat tullut.